No niin, apua. Ollaan lähdössä tässä. Ollaan lähdössä K-Marketille alle 1000 metrin päähän. Siellä on kamut. Ja lähdettiin K-Markettiin käymään kaupassa ja vähän raitista ilmaa tässä saadaan, niin ihan hyvä. Joo. Moi. Eli moi, mä oon Olivia. Olen Eve. Ja me nyt kuvataan se mun eka kerta video. Joo. Ja tuolla Emmi. Emmin pitäisi tulla sieltä kuvailemaan. Mä nyt katso sitä ääntä. Miten tää tarkentaa? Miten tää tarkentaa? Miten tarkentaa? Niin kuin Emmin naamaisemmin. Näin. Noin. Mistä me kuvataan? Tossa eteis, ei kun olkkarissa. No niin, eli aloitetaan. Eka sana. Äiti. Mulla oli äiti, isi, Jenni. Ensimmäinen paras ystävä. Mulla oli Kalle. Kalle on nykyisin mun kaveri, mutta me tutustuttiin joskus parivuotiaana ja sitten mä leikin Kallen kanssa. Mulla oli semmonen Leo-poika, kuka asuu mun naapurissa, on melkein naapurissa, ja sitten me leikittiin aina pihalla. Se tuli meidän trampalle hyppimään ja me juostiin Pururadalla. Leo, terveisiä, jos näet tän. Eli ensimmäinen lemmikki. Mulla oli Iitu-koira, minkä mä sain 7-vuotiaana. Se oli semmonen tän kokoinen, valkoinen Bison Bolognese. Semmonen Italiasta tullut koira. Rotu. Joo. Okei. Mulla oli 2 marsua, Onni ja Otto. Ne oli ihan pyrähtyneitä. Ja me kerran kun katsottiin Ottoa, niin me löydettiin se meidän alakerrasta, kun ne marsut oli yläkerrassa. Se oli tullut niinku portaita alas. Me löytiin se alakerran kaapista, se oli semmoisessa isossa ruokasäkissä syömässä jotain siemeniä. Ja sitten niin ne eli mitä? Onni eli 3-vuotiaaksi ja Otto oli joku vähän reilu 6-vuotias, kun se kuoli, että Otto oli aika pitkää. Eli ensimmäinen pelko. Mun eka pelko oli tuli, että mä tulin joskus 3-vuotiaana ratsastamasta Puuppolassa, niin mä näin sellaisen niinku talo, jossa ei vielä ollenkaan tullut ambulanssia eikä paloautoja ja tälleen. Näin, se oli just silloin niinku pahimmassa niinku liekeissä se talo ja ihmiset juosi sieltä pois. Ja sit mä jotenkin järkytyin siitä ja sit mä kävin sitä 3 vuotta terapiassa, että mulla niinku ihan todettiin tulifobia, että jos kotona sytytettiin kyntteli, niin mä juoksin jonkun 5 kilson päähän tyyliin ja itkin ja mä en pystynyt käymään päiväkodissakaan, jos siellä oli yksikin joku kynttilä päällä ja kaikkea tämmöstä, mutta enää mua ei pelota yhtään mikään tämmönen, että pääsin siitä hyvin yli. No niin. Oletko Jari? No niin, mä en tosiaan tiedä mun ensimmäistä pelkoa, joten mä soitan mun siskolle, koska äiti ei vastannut. Toivottavasti Ansku tietäisi. Moikka, pystyt sä nopea puhua? Joo. Joo hei, muistat sä yhtään, kun äiti ei vastannut, niin muistat sä yhtään mikä oli mun ensimmäinen pelko? No en. Et vai? No en. Voi harrekuut. Mä en yhtään muista. No joo, mutta ei sitä mitään. Okei. Moi. Moi. What the fuck? Joo, no niin ihan sama. En nyt tiedä mikä oli mun ensimmäinen pelko. Ensimmäisen luokan opettaja. Mulla oli Lilja, semmonen vähän pyöreämpi, aika lyhyt, semmonen aika vanha, tosi mukava. Ja jos mä näen sen vieläkin, niin se moikkaa mulle, alkaa juttelemaan ja sanoo, että mä jään sille hyvin mieleen. Mulla oli semmonen Anneli. Se oli meidän perheessä, mun siskolla, kuka on mua 17 vanhempi. Se oli opettanut sitä 17 vuotta vanhempi. Se oli opettanut sitä 6 vuotta. Mun velje oli opettanut 6 vuotta ja sitten mua 6 vuotta. Kaikki meidän perheessä pelkäs Annelia. Anneli oli tosi semmonen temperamenttinen, semmonen tosi lyhyt mummo ja kaikki me pelattiin sitä. Sillä oli semmonen tosi kimeä ääni ja joo, äitikin pelkäs sitä. Eli ensimmäinen henkilö, jolle tekstasit tänään. Ootappa, mun pitää etsiä. Tässä... Nyt puhutaan niinku WhatsApp-viesteitä, ei me niinku lähetellä tekstiviestejä. No niin, WhatsAppissa pitää etsiä. Meillä on tämmönen ryhmä. Okei. Ensimmäinen viesti, mitä mä oon tänään lähettänyt, on tämmönen kuva.
Ensimmäinen... Joo, mä lähetin tämmöisen kuvan sinne ryhmään. Ensimmäisenä tänään. Ja tekstinä on emoeve. Tekstinä, minkä mä kirjoitin sen kuvan alle, lukee, että emoeve. Niin. Elikkä mä oon lähettänyt niinku yöllä, kun päivä on vaihtunut, niin 1.28 Milmalle tämmösen normaalin hymiön vaan, en muuta. Joo. Se oli eka viesti tänään. Ensimmäinen kännykkä. Eli mulla oli semmonen Sony Ericssonin semmonen, mä asusin 8-vuotiaana, semmonen niinku läppäkännykkä, semmonen musta. Ja siinä oli semmosia timaatteja, äiti ja iska oli laittanut, mä olin ihan innoissa, niin mä asuin 8-vuotiaana mukaan kännykää. Siinä oli semmonen nallepeli, missä semmonen nalleapu pystyy, semmosia hunajapurkkeja ja semmosia ampiaisia. Okay. Mulla oli, mä en yhtään muista mikä numero, mutta se oli semmonen Nokian, missä oli se semmonen keskinäppäin. Siinä oli jo niinku lasinen keskinäppäin. Mä sain se ehkä 6-vuotiaana, kuitenkin semmonen kapulakännykkä ja sitten siinä oli semmosia Bluetoothilla läheteltiin kavereille sellaisia kivoja näytön säästäjiä. Ja näin. Ensimmäinen tyttöystävä tai poikaystävä? Mulla oli Aku. Yksi Aku 5. luokalla. Seurusteltiin tosiaan 2 tuntia. Ja ensimmäinen tyttöystävä Emma. Joo, ensimmäinen kenen kanssa mä oon seurustellut on yksi Heikki 3. luokalla. Kesti 1 päivän ja ollaan vieläkin samalla luokalla. Ensimmäinen pusu tai suudelma. No mulla tosiaan oli yksi Juho. Mä olin 5. ja se oli 6. että semmoisen Mankolan koulun takana siellä. Sitten sain ensi suudelman. Mulla oli päiväkodissa. Päiväkodissa pusuttelin yhden. No mut semmonen ensimmäinen suudelma. No. Minä semmosia No sano se ensipusu. Niin se päiväkoti. Niin, no päiväkodissa. Semmoisessa paikassa, missä ei ollut ketään muita ihmisiä. Siellä olin ehkä 6-vuotiaana semmoisen pikkupojan kanssa. Kukaan ei vieläkään tiedä tapauksesta. Ensirakkaus. Mulla oli päiväkodissa yksi Otto-poika ja sitten mun sydän särky, kun se muutti Äänekoskelle. Sitten mä muistan yhtenä jouluna, kun se lähetti mulle kuva itsestään, kun se oli saanut uudet semmoset työkalutavarat. Ja semmonen työkalupakki, sillä oli semmonen työkalupukku päällä, niin se lähetti mulle sitä kuvaa. Ja sit mä olin ihan full in love sitä mun tyyliolesta kuvaa ja ootin, että mä näkisin Oton taas, mutta mä en muista sen sukunimeä enkä mitään, niin sinne meni Otto sitten. Mun ensirakkaus. No, oisko ollut päiväkodissa? Päiväkodissa se Leo-poika. Kuka ei mun paras kaveri samalla. No niin. Eka video YouTubessa. Eli mulla oli toi meidän eka blogi Fail666. Joo. Koska mä oon laittanut silleen blogivideota, mutta en mä niinku tupen kautta niitä laittanut. Joo, no niin, sama juttu. No niin, eli ensimmäinen ihminen, kenet tilasit YouTubessa. Mä en kyllä yhtään muista. Oisko ollut... En tiedä. Ehkä joku Jenna Marbles tai... En tiedä. Mulla Gonaf, koska mä tein ihan niinku jotain pari päivää sitten sen niinku mun käyttäjänimeä ensin tilasin sen sillä. Ensimmäinen iso hankinta. No mä en oikein ymmärtänyt tätä kysymystä, mutta mä ostin itselleni Rodion, kun mä olin 7-vuotias. Niin varmasti se. Mä en kyllä yhtään muista. Ensimmäinen hankinta, minkä mä muistan, niin taisi olla nailon sukkahousut, mutta... Okei. En muista enempää. Ensimmäinen työpaikka. No, jos lasketaan tetit ja tälleen, niin mulla oli 7, mä olin tetissä yhdessä koulussa. Olis minulla mitään alasella tettiä? Ei. Niin mä olin keskipalkan koulussa jonkun ADHD-eppuluokkalaisen semmonen niinku erityisopettaja tai semmonen erityisopettaja tai joku tämmönen. Mikä tuossa?
Mulla oli niinku kesätyöpaikka äitin firmassa. Siellä mä... No joo, ei se ollut kunnon työ, mutta no kesätyö. Siellä vanhuksia kotiin vastaan. Ensimmäinen kerta ulkomailla. No, meidän äiti on syntynyt Ruotsissa ja meidän kaikki sukulaiset on Ruotsissa. Heti kun mä synnyin, niin mut vietiin Ruotsiin. Mitä moikkaat se? Mulla taisi olla Kypros. Mä oon pienenä ollut tosi monta kertaa Kyproksella. Joo. No niin, eli siinä oli meidän ekat kerrat ja alussa tosiaan oli noi aiemmat videot, mitä otettiin tänään. Ja... Niin, että me varmaan ensi viikolla sitten kuvaillaan taas. Joo. Varmaan koulussa, ihan niinku nyt no joo. Alkuviikosta. Jep. Elikkä ensi kertaa. Ensi kertaa. Heippa! Siellä on meidän yläaste. Sellainen yläaste. Olivia. Mitä sä hääräät siinä? Apua. Vähän likaiset kengät. Joo. Ei mitään asiaa. Eli me... No niin, sanokaa. No niin, eli me nyt tehdään se eka kerta video, eikö mä taisin sanoa se jo, ei kun alusta.